ja silmät hereillä. Tämä seuraava ryhmä, joka tulee tänne esiintymään tänne lavalle, niin pyysi sanomatta, sano ihan leviästi vaan, että me ollaan Kainuusta, niin minä yritän nyt toteuttaa sitä tästä. Seuraava ryhmä on Puumiehet Show, joka on vuonna 2019 perustettu tanssiryhmä, joka luo uudenlaista mieskuvaa liikkeen, ilon, leikkisyyden ja yhteisöllisyyden kautta. Ryhmässä on huumoria, rohkeutta, läsnäoloa ja keho-mieliyhteyttä. Nyt kaikki taputtaa niin kovaan ääneen heidät tänne lavalle, että he ällistyy siellä Kainuussa asti. Tervetuloa lavalle, Puumiehet Show! Aluksi oli Puokka ja Jussi ja pohjoista lakeutta julmetusti. Mut kuka hullu tätä maata viljelee? No tervetuloa Suomeen. Täällä asuu katajainen kansa, joka ylivoiman eessä ei jätä kotiansa. Mut joka Espanja muutosta haaveilee, kun lottoa tekee. Täysosumakaan ei ihmistä muuta, onhan Turussa koivotkin samaa puuta. Sit juhannustanssit räntä sateessa juhlitaan. Meidän tahtoa voi kyllä koettaa, turha liikaa ottaa. Kuin Rooman oopperasta oisi tullut huutamasta. Taaran, taaran, taarantella show. Tukka kiiltää öljyttynä, kulmat piirsi kulmakynä. Taaran, taaran, taarantella show. Naiset seuraa hihkuen ja rakkautta tihkuen. Taaran, taaran, taarantella show. Vaimo jäi kun kansan verran, aikoo viettää vuonna seeran. Taaran, taaran, taarantella show. Kun diskon vie hän verran, niin kansa aplodeeraa. Hän huutaa perkalee, suuna vodka finlandes. Ja mistä on WC? Mutta saman kapakkaan vaimo sattui saapumaan, kuin taaran, taaran, taarantella show. Rekkakuskin orinosta roikkui vaimon kainalosta. Taaran, taaran, taarantella show. Alla roomalaisen kuun kohta joutui tappeluun. Taaran, taaran, taarantella show. Käsi katkes, aukes vatsa, verta lainehti piazza. Taaran, taaran, taarantella show. Hän miehen lailla kuoli, tosin ollen käsipuoli. Paavi joutui pulmiin kiperiin, se pukeutui toogaan ja liperiin ja kieritti ruumiin Tiberliin.
No niin, tervehdys kaikille. Me ollaan siis Puumiehet Show, tullaan Kainuusta. Ja meillä on semmoinen 15 hengen porukka, miehet, jotka harjoittelee viikoittain tanssia. Ja meillä on nyt täällä tämmöinen porukka sitten esiintymässä teille. Ja ollaan osa tätä Oulu 26 tapahtumaa. Ja tämä ensimmäinen kappale oli Tarantella Joe, joka on kajaanilaisen Erik Larsfo-yhtyeen, eli Elfin hitti vuosien takaa. Ja meillä on seuraavana sitten semmoinen kappale kuin Hei äijä, joka on tutuksi tullut edesmenneen Pate Mustajärven viimeisimmältä levyltä. Ja tosiaan me harjoittelemme kerran viikkoon tuolla Kainuussa. Meillä on eri kunnista väkeä. Kauemmaista kulkee 280 kilometriä edestakas harjoituksiin. Eli ihan sitoudutaan siihen, että no niin, se ansaitsee uploadit. 280 kilsaa edestakas harjoituksiin joka viikko, aika iso juttu. Ja tosiaan me tänään tarjoillaan teille muutamia koreografioita ja seuraavana tosiaan Pate Mustajärven Hei äijä -kappaleeseen tehty koreografia. Hei äijä, vietä vaimos kanssa koti-ilta. Hetkeksi nosta jalkas kajarilta. Rakkaus vaatii töitä molemmilta toimijakseen. Hei äijä, vaikka pääsi lienee umpilunta. Ei sun tarvii piirtää hirsipuuta. Kun oppii availemaan suuta muulloinkin kuin haastaakseen. Pyytäkää joskus anteeksi ja anteeksi antakaa. Armo vastaanottakaa ja heikot kotiin kantakaa. Emme kaipaa grillikioskille testoherkkiä. Meillä on oikeus sekä velvollisuus joskus olla herkkiä. Hei äijä, pudota ei oo harteilta se kauna. Soita veljellellä mitä sauna. Ennen kuin se alta jumalauta hotkaisee. Pyytäkää joskus anteeksi ja anteeksi antakaa. Armo vastaanottakaa ja heikot kotiin kantakaa. Emme kaipaa grillikioskille testoherkkiä. Meillä on oikeus sekä velvollisuus joskus olla herkkiä. Suuret laivat kääntyy hitaasti ja tilaa vaatien. Me tietämättä toistelemme virheet arjen. Haemme vastauksia ymmärrystä vailla salaa tuoppiin myytien. Silmäkulmi pyyhkien. Pyytäkää joskus anteeksi ja anteeksi antakaa. Armo vastaanottakaa ja heikon kotiin kantakaa. Emme kaipaa grillikioskille testoherkkiä. Meillä on oikeus sekä velvollisuus joskus olla herkkiä. Ei oo kovempaa kuin iso äijä, joka herkistyy, kunhan pehmeytensä peilin eessään itsellensä hyväksyy. No niin, siinä oli sitten Hei äijä, tosiaan Pate Mustajärven viimeiseksi jääneeltä levyltä.
Ja meillä on tosiaan sille, että meillä on ammattikoreografeja, jotka tekevät meille koreografioita ja sitten teemme myös itse niitä. Ja tuossa ensimmäisenä oli se Tarantella Show, johon me itse tehtiin tuommoinen rivitanssityyppinen koreografia. Ja me aina pyritään siihen, että tuodaan monenlaista musiikkityyliä meille tähän ja pyritään tekemään itse niitä koreografioita, mutta sitten haetaan apua sieltä ammattilaisilta. Ja seuraavana meillä on sitten semmoinen biisi kuin Kaikki, joiden jäljet säästin. Se on oululaisen Suvi Teräsniskan kappale. Ja tämä kappale on semmoinen, joka on herättänyt kiinnostusta siinä mielessä, että esimerkiksi Taiken tilaisuudessa oltiin esiintymässä, niin siellä kerrottiin, että me luomme uudenlaista mieskuvaa. Ja tämä on ehkä sitä, että miehet pystyvät tanssimaan myöskin tämmöisiä hempeitä kappaleita ihan miesporukassa. Mutta otetaan seuraavaksi Kaikki, joiden jäljet säästin. Hyvällä ja pahalla, joskus silkkihansikkain, sydäntäni kosketettu on. Rakkaudella aidolla silitelty sieluain, mut en ole täysin haavaton. Näkymättömiä jälkiä, niistä koostuu koko elämä. Vaikken enää koskaan näkis sinua, sä tuot aina, olen osa minua. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki joiden jäljet säästin, täynnä jälkiä kuin ihan kuka vaan. Jokainen meistä kantaa muita mukanaan. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki niiden jäljet säästin. Suloisia ja haikeita on armut ikävän. Ne hiipii kaiken kauniin rinnalle. Joitain hetkiä vaikeita nyt vasta ymmärrän. Ne vaatii aikaa tulla pinnalle. Näkymättömiä jälkiä, niistä koostuu koko elämä. Vaikken enää koskaan näkis sinua, sä tuut aina, olen osa minua. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki joiden jäljet säästin, täynnä jälkiä kuin ihan kuka vaan. Jokainen meistä kantaa muita mukanaan. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki niiden jäljet säästin. Vaikken enää koskaan näkis sinua, sä tuut aina, olen osa minua. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki joiden jäljet säästin, täynnä jälkiä kuin ihan kuka vaan. Jokainen meistä kantaa muita mukanaan. Ja ne kaikki, jotka viereen päästin, kaikki niiden jäljet säästin.
Täällä muuten tulee lämmin täällä lavalla ihan, vaikka varjossa tanssitaankin. Meidän tämä tanssiryhmä on tosiaan 6 vuotta vanha. Me oltiin aikaisemmin toisessa tanssiryhmässä ja jätettiin se tanssi silloin. Ja oikeastaan perustajajäsenistä suuri osa lähti pois silloin, tai kaikki, ja me päätettiin, että nyt saa vähäksi aikaa jäädä tanssi. Mutta meillä meni noin 4 kuukautta aikaa. Oltiin sitten Esan perheen kanssa Roomassa ja istuttiin meidän parvekkeella siellä ja soitettiin näille kaverille Suomeen, että ei me osata olla ilman tanssia, että perustetaanko porukalla uusi tanssiporukka. Eli 4 kuukautta meni ilman tanssia, eli muuten me ollaan tässä jo varmaan 16 vuotta jollakin tavalla tanssia harrastettu. Ja ollaan esiinnytty muun muassa ainoana tanssiryhmänä eduskunnassa myöskin, että ollaan päästy monenlaisiin paikkoihin tämän harrastuksen kanssa. Ja tosiaan meillä olisi seuraavana semmoinen kappale kuin Vanha ystävä, joka on ton Vesku Jokisen, eli Klamydian Veskun laulama kappale. Ja tämä on myöskin semmoinen kappale, joka me tunnetaan hyvin semmoisena henkilökohtaisena, koska meille on tärkeää se, että me yhdessä tehdään tätä asiaa ja harjoitellaan yhdessä ja käydään keikoilla ja käydään illalla syömässä ja näin. Eli tämä on semmoinen tärkeä juttu meille, että me olemme tämmöinen ystäväporukka, joka harrastaa tanssia. Mutta seuraavana otetaan Vanha ystävä ja Klamydian kappale. Sä oot se sama heppu, vaikka kummasti kasvanut etureppu. Nurkan takaa ensimmäisenä solahtaa. No eipä itsessäkään oo kehumista, saanut on ajan luistimista. Ja historian nyrkki on saattanut päähän kolahtaa. Mutta sama pilke kummaltakaan ei oo kadonnut. Eikä sama sairas huumori aikaan hukkunut. Vaikka enää ei oo lähetty mukaan joka kapinaan, niin saman sekopään mä susta irti saan. Ja elokuun iltakuulla saa naurun remakkaa, ja sinä olet tässä kanssani känniä vetämässä. On muistoja niin paljon, ne täytyy kaikki kertoa pois. Ja sinä olet tässä kanssani känniä vetämässä. Vaikka puheessa maltaa, ei se kauniimmin soida pois. Vanha ystävä minun vierellään. Vanha ystävä minun vierellään. No on meitä joskus ymmärrettykin, useimmiten ei. Joku antoi kultaa, toinen tuhkatkin pesästä vei. Mutta hengissä selvittiin ja tullaan selviämään. Ei oo vieläkään kyllästytty täällä rähjäämään. Ja elokuun iltakuulla saa naurun remakkaa. Ja sinä olet tässä kanssani känniä vetämässä. On muistoja niin paljon, ne täytyy kaikki kertoa pois. Ja sinä olet tässä kanssani känniä vetämässä. Vaikka puheessa maltaa, ei se kauniimmin soida pois. Vanha ystävä minun vierellään. Vanha ystävä minun vierellään.
sinä olet tässä. Kanssani känniä vetämässä, vaikka puheessa maltaa ei se kauniimpi soida pois. Vanha ystävä minun vierellään. Vanha ystävä minun vierellään. No niin, se oli vanha ystävä. Ja meille tämä tanssi on tosi tärkeä asia. Sanotaan, että tanssi on parasta sekä henkisen että fyysisen jaksamisen kannalta. Ja se me on kyllä huomattu tässä. Tanssi on oikeasti semmoinen laji, jota kannattaa harrastaa, jos siihen on mahdollisuus. Ja me toivottaisiin, että muuallekin päin Suomeen tulisi tämmöisiä vastaavia ryhmiä, niin voitaisiin ehkä tehdä porukalla sitten jotakin asiaa, että olkoon tämä nyt sitten semmoinen haaste muuallekin päin Suomeen, että pistäkää tämmöisiä tanssiryhmiä pystyyn, niin ei tiedä mitä kaikkea me sitten keksittäisiin porukalla tehdä. Ja täytyy sanoa tässä vaiheessa kiitokset tälle Oulu 26 kulttuuripääkaupunkivuodelle. Tämä on ollut tosi tärkeä tietysti alueille. Me ollaan nyt täällä alueiden lavalla, Juurevan lavalla. On ollut alueille tosi tärkeä asia kaikille kunnille. Esimerkiksi meillä Kainuussa 8 kuntaa, jotka ovat mukana tässä. Mutta se on myös meille tanssiryhmänä tosi tärkeä juttu. Me ollaan ihan virallisesti yksi tämän Oulu 26 vuoden yhteistyökumppaneita ja meillä on erilaisia tapahtumia tulossa vielä eri kuntiin. Mutta seuraavaksi esitetään Nasta Pimu, eli Kake Randelinin kappale. Tutuksi tullut kappale, jolla me voitettiin Kuopio Tanssi ja Soi-festivaalilla kulkueiden hopeasija. Ja me ei olla ollenkaan hävetä sitä, hävittiin heille, koska me saatiin hopeaa, vaikka voittajajoukkueessa oli 5 ammattitanssijaa, meistä ei ole kukaan ammattitanssija. Nasta Pimu, olet sinä, minä eka eikö niin, jos me naimisiin, eiks niin? Nasta Pimu, silmän ilo, ilo säkään tarvitaan, sun mä että saan, eiks niin? Nasta Pimu, menee taju. Raju olet pakkaus, anna rakkaus, nyt sun. Nasta Pimu, revin nutun. Jutun, jos sä ohitat, niin on asia nyt mun. On alakuloinen, jos sinä suloinen. Me kuule suostumaan, täydempi ruostumaan. Tuu mulle omaksi, niin mun tulomaksi. Nyt kaikki päivät nää. Nasta Pimu, olen vapaa. Tapaa ees mut kerran vain, annan varastain, näin on. Nasta Pimu, juoksen veteen. Iteen papin, jos me vaan toisen huolimaan, näin on. Nasta Pimu, ota minut, sinut tahdon väkisin, niukat rahatkin saat mun. Nasta Pimu, tule liki, pitkin tietä lähden pois, päästä jos en vois sun. Kun olet lähellä, en minä sähellä, vaan elän hyvästi ja tunnen syvästi, on vähän kipsissä, kun silmä ripsissä, mä tuikeen sulla näen. Nasta Pimu, olet sinä, minä eka eikö niin, jos me naimisiin, eiks niin? Nasta Pimu,
ilo. Ilo säkä tarvitaan, sun mä että saan ensin. Nasta primu, menee taju. Raju ole pakkaus, anna rakkaus, nyt sun. Sepolle kävi taas flaksi hyvä näissä, aika monesti Sepolle käy aika hyvin näissä meidän nastapimuvedoissa. Meillä olisi sitten, muuten ei kuulemma Sepolle käy flaksi, mutta nyt näissä tanssiesityksissä käy aina. Ja tosiaan me tullaan Kainuusta, meitä on tässä porukassa on Kajaanista väkeä, Sotkamosta on väkeä, sitten on Kuhmosta ja Puolangalta. Eli puolesta Kainuun kunnasta on väkeä tässä ja pyöritetään tätä toimintaa. Ja tämä on tosiaan semmoista hienoa terapiaa, mitä me tätä kautta nyt tehdään. Mutta seuraavaksi meillä olisi semmoinen kappale kuin Päätalo ja Huovinen. Se on Yölinnun kappale, vanhempaa tuotantoa, joka otettiin nyt uudestaan käyttöön. Tehtiin Taivalkosken ja Suomussalmen ja Sotkamon kesken semmoinen kirjallisuusprojekti ja siihen tehtiin video ja meillä oli Yölinnun Simo Silmu oli mukana kuvauksissa tuolla Kainuussa ja Koillismaalla ja me ollaan nyt sitten tässä viedään tätä kirjallisuusasiaa myös eteenpäin sille, että nämä kaksi kirjailijaa ovat mukana ja Simon kanssa oli tehnyt aivan mahtava tehdä yhteistyötä ja me julkistettiin tämä video tammikuussa tuolla 6:30 ohjelmassa televisiossa. Mutta nyt itse asiassa tätä vedetään vasta 3. kerran julkisesti tätä kappaletta, että mielellä jännitetään, että minkälainen vastaanoton tämä saa. Miksi Päätalo ei koskaan oo kertonut tunteista sun? Huovinenkaan ei keksinyt, miksi vei sydämeni mun Päätalo ei antanut avainta sun elämään. Huovinenkaan ei auttanut, yksin kai maailman jään. Kirjaston hyllyjen väliin leijuu taas sitruksen tuoksu ja loppuu viisareiden juoksu. Silmä sun tekstejä ahmii, sormes hivelee kirjan selkää ja hetken haihtuvan pelkään. Katson sun opuksen, löydänkö sen punaisen ajatuksen? Mutta Päätalo ei koskaan oo kertonut tunteista sun. Huovinenkaan ei keksinyt, miksi veit sydämeni mun Päätalo ei antanut avainta sun elämään. Huovinenkaan ei auttanut, yksin kai maailmaan jään. Rakkaus kuin iijoki virtaa, sitä padota yksin voi nyt en, kun kaipuu raastaa mun rintaa. Suru on kuin hiirihaukka, mustat koukkukynnet sen tarttuu, jos ikävissään on raukka. Luonnon oikku suurin on repinyt maasta pois rakkauden verson. Mutta Päätalo ei koskaan oo kertonut tunteista sun. Huovinenkaan ei keksinyt, miksi veit sydämeni mun. Päätalo ei antanut avainta sun elämään. Huovinenkaan ei auttanut, yksin kai maailman jään. Päätalo ei koskaan oo kertonut tunteista sun. Huovinenkaan ei keksinyt, miksi veit sydämeni mun. Päätalo ei antanut avainta sun elämään. Huovinenkaan ei
se oli tosiaan Yölinnun Päätalo ja Huovinen ja tosiaan on ollut hienoa päästä tämmöisiin projekteihin mukaan, niin kuin tässäkin Simo Silmun kanssa nähdään sitten sitä laajemmin tätä viihdemaailmaa, minkälaista tämä toiminta on ja tosiaan saadaan sitä kautta myös sitten tätä tanssin ilosanomaa vietyä eteenpäin ja mahdollisimman paljon ihmisiä sitten kiinnostumaan aina näistä toiminnoista, mitä tanssin ympärillä voi olla. Se voi olla tämmöistä esittävää tai muuten harrastuspohjasta. Ja tässä, kiitos Esa toi taas mulle takia, meillä on muun muassa räätäli, joka tekee meille asut. Ja me mietitään aina erilaisia kokonaisuuksia, että mitä me laitetaan päälle myös. Että tämä on myöskin semmoista visuaalista ilottelua, mitä me saadaan tällä kautta itse tehdä. Seuraavaksi meillä olisi semmoinen toinen hitaampi kappale. Täällä Pohjantähden alla Petri Laaksosen kappale, joka on monelle rakas ja tärkeä kappale. Ja me ollaan myös tähän tehty sitten koreografia, eli Täällä Pohjantähden alla. Täällä Pohjantähden alla, korkeimmalla kukkulalla, katson kauas kaukaisuuteen, tulet uniin uudestaan. Täällä Pohjantähden alla, taivas täyttyy purppuralla, siitä suojakseni peiton minä itselleni saan. Ja alla Pohjantähden minä tulen, minä lähden, ja vain Pohjantähden nähden itken vuokses kyyneleen. Täällä Pohjantähden alla murheita on laulajalla, täällä kuumottava on myös alakuloinen. Täällä Pohjantähden alla hiipii sielun astihalla ja tunteet tappamalla rikki repii sydämen. Ja alla Pohjantähden minä tulen, minä lähden, ja vain Pohjantähden nähden itken vuokses kyynelen. Pohjantähden alla, korkeimmalla kukkulalla, katson kauas kaukaisuuteen, tulet uniin uudestaan. Täällä Pohjantähden alla, taivas täyttyy purppuralla, siitä suojakseni peiton minä itselleni saan. Ja alla Pohjantähden minä tulen, minä lähden, ja vain Pohjantähden nähden itken vuokses kyyneleen. Ja alla Pohjantähden minä tulen, minä lähden, ja vain Pohjantähden nähden itken vuokses kyyneleen. Tuossa oltiin puistossa äsken joku aika sitten esiintymässä myös, niin sanoin siellä, että meillä tosiaan kun kauimmainen kulkee sieltä 140 kilometrin päästä, eli 280 kilometriä edestakaisin harjoituksiin, niin ei tämä Oulukaan kovin kaukana ole. Ja jos tässä on tuosta matkalta väkeä, niin me otetaan kyllä mukaan tuonne Kainuuseen tanssiryhmään, että tiistaisin voi tulla aina meidän kanssa sinne harjoittelemaan ja miettimään uusia koreografioita ja uusia ideoita tämän tanssin ympärille.
Mutta tosiaan tuossa oli tuo Hidas täällä Pohjantähden alla kappale, ja seuraavana meillä on semmoinen vähän nopeampi kappale. Meillä on tämmöinen vanha disco-biisi kuin Disco Inferno. Ja me ollaan siihen tehty koreografia myös ja haluttu vähän tuoda tuommoista perinteistä diskoa silloin aikanaan, kun tehtiin, ja meilläkin suuri osa kappaleista on kotimaisia, semmoisia yleisön tuttuja kappaleita, mutta tämäkin on, vaikka tämä ulkomaalainen, tämäkin on varmasti tuttu biisi kaikille. Ja tässä vähän laitetaan nopeampaa vaihdetta silmään, kun päästään diskoamaan. Mutta Disco Inferno nyt. Otetaan nyt tässä vähän vaatteita enemmän pois, niin ei oteta kuitenkaan ihan kaikkea. Me
välillä käydään jossakin porukalla harjoittelemassa kauempana. Me on tuossa seuraava kappale, mikä meillä on, niin me mentiin tuonne Espooseen, vuokrattiin sieltä Airbnb-asunto. Ja siellä oli koreografi, joka teki meille koreografian. Ja pyöritettiin siellä koko viikonloppu tätä seuraavaa kappaletta ja ajettiin se silleen sisään. Ja käytiinpä siinä välillä rymyä tuossa tanssin pöydälläkin ja taidettiin käydä jonkun artistin keikallakin vähän katsomassa, että miltä siellä isossa maailmassa näyttää, mutta että pitkä viikonloppu oltiin siellä Espoossa ja tehtiin tämmöinen koreografia, tehtiin samalla ruokaa siellä ja vietettiin yhteistä aikaa, saunottiin, eli tämä on toinen puoli tätä esiintymistä ja harjoittelua, on sitten myös se, että me tehdään yhdessä tämmöisiä asioita ja se on oikeasti ollut ihan huikea juttu. Ja viimeisenä vedetään tämä kappale, mikä käytiin harjoittelemassa siellä, eli Arttu Viskarin Suomen muotoisen pilven alla. Entä jos oisin 7 oikein lotossa veikannut? Entä jos Räsle ei ois kuollut ja Hanoi ois breikannut? Olisiko Suomen itsetunto noussut kanveesista? Jos leijonat olisi kultaa tuoneet jo Lillehammerista? Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Sinä oot minun valon tuoja, kunnes armahtaa meidät luoja. Ei täällä pärjää kun rakastamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Entä jos oisi Irmelin kanssa kihlatkin ostettu? Entä jos lääkelaukkua ei ois Shellille unohdettu? Olisiko Nokian pääkonttorille Keilaniemessä käyttöä? Jos johtajat olisi luureihin laittaneet kosketusnäyttöjä. Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Sinä oot minun valon tuoja, kunnes armahtaa meidät luoja. Ei täällä pärjää kun rakastamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Parannetaan maailmaa keittiössä tissuttelemalla. Tupakoidaan ketjussa hajonneen liesituulettimen alla. Ja aamun 5, kun naapureidenkin viinat on juotu, on hyvä mennä nukkumaan, kun uusiksi maailma on luotu. Yhtä auttaa vain Jumala, toista perjantainen humala. Mut täällä pärjää ei luovuttamalla, Suomen muotoisen pilven alla. Sinä oot minun valon tuoja, kunnes armahtaa meidät luoja. Ei täällä pärjää kun rakastamalla, Suomen muotoisen pilven alla.
Meillä taitaa aika loppua. Ei kerennyt vielä enää. Vielä raikuvat aplodit. Puumiehet show! Aivan mieletön meininki. Juuri tällaista iloa ja ihanaa liikettä tänne Ouluun kaivattiinkin. Kiitos kun tulitte tänne Kainuusta tuomaan Ouluun tällaista hyvää äijäenergiaa meille. Tuossa itse asiassa oli vaikeaa tulla tänne lavalle tuolta takaa, kun siellä oli ihan hillitön fanilauma. Kulkeeko tämä aina teidän mukana? Kyllä, enkä ihmettele ollenkaan.